Rustan jouluisten ostosten esittely. Ensimmäisen otetaan täältä. Ihana kynnysmatto. Tämä laitan jo nyt ihan marraskuun alussa. Okei, tästä irtoaa tämmöstä ihan pientä. Mä oon täällä teinin siistissä huoneessa kuvaamassa. No, sitä ei varmaan ollut tarkoitettu tolleen taitetuksi. Toivotaan, että se oli vaan sen takia, mutta ihana. Sitten lähdetään vaikka näistä kukista. Ostin tällaisia. Näähän nyt sopisi tietysti, mä sain itse asiassa mun tädiltä just sellaisen ihanan ison ruukun. Ehkä nämä vois olla semmosessakin somisteena nyt ensin, mutta siis sellaisen ison vihreän vaasin. Mutta nämä olisi tulossa mun makkarin samalla lailla tolleen katon rajaan, kun täällä teinihuoneessa menee tuolla. Ja mä oon tekemässä sellaista paksua köynnöstä kahdelle seinälle sinne niin kuin kattolistojen luokse. Niin muutama tämmönen sopisi sinne joukkoon. Mulla on ollut kesällä portin ulkona, siis portin yläpuolella ja pöytien yläpuolella sellaiset kukkaköynnökset. Ne oli meillä ylioppilaisuudessakin. Niin nyt mä hyödynnän niistä osat kanssa ja sitten jouluistan sitä vaan. Ja nämä tuli sitten siihen samaan tarkoitukseen. Eli tämmöisiä kultaisia köynnöksiä ostin muutaman myös. Otikohan nyt 3 vai 4, kun mä siellä vähän arvoin näitä, että minkä määrän. Joo. Sitten jouluiset nämä keittiöpyyhkeet. Ja mä kyllä käytän punaisia tai punavalkoisia ympäri vuoden, jos niissä on semmoinen kuvio, että käy ympäri vuoden, mutta niitä saa parhaiten ostettua joulun aikaan. Ja jossain vaiheessa niihin tulee sitten kuitenkin semmoiset tahrat, ettei ne ole sitten kivan näköiset tai muuta, mutta nämä oli nyt ihanat. Sitten kuinka kauniit kynttilät. Kynttilöistä taisi olla joku tarjouskin ja nämä tulee nyt jo parin päivän päästä käyttöön yhteen yllärijuttuun, minkä teen, joten ihanat. Sitten minä olen viluinen, joten aina hamstraan lämpösukkia. Ja koska kävelen myös paljon siis sisätiloissa kanssa töissä, niin tämmöset ostin nyt. Ja täytyyhän ne matchaa asuihin ja kaikkeen. Ja yleensä mä laitan, että mulla on oikeat villasukat siellä pohjimmaisena ja sitten näitä tämmöisiä halvempia päällimmäisenä. Joten näitä kuluu ja pidän kotonakin myös useita villasukkia. Meillä on tämmönen vanha talo, niin ei ole lattialämmitystä, ei. Sitten söpöjä joulukuusen tällaisia minipalloja. Nää ei tule meillä joulukuuseen, vaan joulupalmuun. Eli mulla on sellainen iso palmu, mikä mulla on ollut omassa luokassa silloin, kun mulla on ollut niin kun, että mä oon joka päivä opena siellä samassa paikassa. Nyt mä oon taas tällainen, että teen välillä muutakin ja on eri kouluissa sijaisuuksia, niin palmu on nyt, näitä oli vielä yksi, mietinkin, että oli väärä määrä. Palmu on nyt meillä kotona ekaa talvea sisällä tolleen itse asiassa. Niin nämä menee siihen ja nämä mä laitan nyt jo parin päivän päästä. Sitten ollaan tilattu nyt joulukuusi, siis tekokuusi, koska mä haluan laittaa joulukuusen nyt jo ihan marraskuun alussa. Ja kaupoissa aidot kuuset on tullut yleensä myyntiin siinä 22. marraskuuta. Mä oon silloin käynyt heti ostaa, mutta nyt se ei riitä. Niin tämmönen kuusen alusmatto tai itse asiassa on niinku jalan peittomatto, niin ihana. Ja jos koirat sitä sotkee, niin tän saa, se oli silleen, että sen saa niinku tälle, että sulle ympärille ja kiinni jollain tarreutuilla ja sitten saa helposti pois ja pesuun. Et ei ole silleen, että se laitetaan alimmaiseksi ja sitten se kuusi, millä sä sen sit saat sieltä enää. Sitten koirista puheen ollen lisää näitä tällaisia herkkupapanoita. Sitten nämä on kivoja, nämä on edullisia ja nämä on kiva väriset, eli harmaa ja valkoinen. Näitä nyt aina tarvii kanssa. Pesen kyllä pesukoneessa kanssa tiskirättejä, mutta ei niitä ikuisuuksia voi pestä, sitten pitää heittää pois. Sitten paketoimiseen, koska tänä vuonna mä teen lapsille sellaiset joulukalenterit, tai ne ei noina lapsia, teinejä, nuoria aikuisia, niin että joka päivä saa yhden minilahjan, tai päivästä riippuen minkälaisen lahjan, niin mä muistelin, että viime vuonna mulla oli loppu nauhoja, niin niitä ostin nyt. Siinä oli joku tarjous kanssa, osta 3 jotain. Ja sitten paketoimisjuttuja, koska kuin ihana. Ja siellä oli, olisiko nämä ollut jotain 50 senttiä kappale, kun normaalisti joku 2 euroa, niin nyt tarjouksessa. Eli nämä menis vähän niin kuin samaan sarjaan.
Ja sitten, ja huomaat tätä mun värimaailmaa. Ja sitten nämä on tyylillisesti ehkä samaan, että jos ne odottaa ne paketit täällä tämän tytön huoneessa, niin mun täytyy varmaan paketoida ne ennemmin näillä. Eli siellä on pipareita ja viparkakkutaloja ja kuusia ja tällaisia, eli tämmöistä vähän tämän sävyisempää. Nyt poikien lahjoja mä voin laittaa näihinkin tai sitten sellaisiin papereihin, mitä meillä on. Ja sitten hyödynnän myös, jos on tullut meille kotiin joku paketti, missä on niitä pakkauspahveja, niitä, tai ei pahvia, vaan sellaista yli jotain voivapaperia tai niinku, mikä se on, pakkauspahvia, mutta se paperi. No sellaista, niin sellaiseen pakkaan kanssa. Ja noihin tapettinäytteisiin, että jos mä oon ollut joku projekti taas meneillään, niin kuin usein on, niin sit niihin tapettinäytteitä hyödynnän monesti myös paketoimiseen. Mutta tämmönen ihana. Ja olin katsoa siellä myös tekokuusiakin, mutta niissä oli se sellaista toisenlaista ohkaista muovia kanssa osa niistä neulasista, niin ei. Ja nyt me löydettiin luultavasti toivottavasti semmoinen kuusi, mikä on vaan sitten semmoista paksumpaa neulasta, koska mulla oli anyways jo iso henkinen työ siitä, että mä otan ylipäätänsäkään minkään tekokuusen, niin kyllä mä haluan sitten, että on hieno ja sitten onhan se tarkoitus sitten kestää pitkän aikaa. Ehkä jonain vuonna voitaisiin ottaa sen tuoreenkin kuusen, että katsotaan. Mut nyt mä haluan laittaa sen jo nyt. Mut ihania juttuja, eiks niin? Moi!